robustelo, lumbrix. Oi, oi, munusti. Kari, mitä? Tuo raskas ja murupet seistää. Ei ole mitään. Mitäs tekeltä on kyllä? Okei. Okay. Ei mitään. Mitä? Milläks mielestä sinne ystävältä? Mitä? Ei. Se läks liikaa alusti. Tuli on. Missä nyt jos? Ai. Pian sillä varsin. No, mä menin jo päiset katsomaan. Vai. Ma ei saa sind just sinna niimoodi jätta. Siin on porgand ja see pii. Mine joo seda. Söö. Kielinen, minun ei mene viikkoa. Proovin päätä. Voitan vielä pilmaa siis ja mukava. Ja porkan. Lõpuks said treenitud ka, selles mõttes nagu vankreid ja nagu ratsutamised, aga ratsutada ma arvan, et ei ole väga hea. Aga jah.